No niin, morjesta kaikille ja tervetuloa Konenurkan patenttitoimistoon kautta Niksinurkkaan. Tämä Konenurkan patenttitoimisto on vähän nurinkurinen patenttitoimisto siinä mielessä, että täällä ei pyritä suojaamaan näitä patentteja tai keksintöjä, vaan pyritään julkistamaan näitä ja sitten käymään läpi näissä jaksoissa, mitä tuleekin vielä, niin käymään läpi Konenurkan pöytälaatikkoa, että mitä sieltä löytyy. Sieltä varmaan löytyy kymmeniä keksintöjä. Hyviä ja huonoja. Ja näitä saa nyt sitten arvioida. Saatta arvioida näitä ja hyödyntää. Ja siihen on konsteja, voitte yläpeukuttaa, alapeukuttaa, tilata kanavan, peruuttaa tilauksen tai olla tilaamatta. Ja kommentoida tietenkin. Kommentit on aina kivoja ja eilisestä tuli pari hyvää kommenttia ja toivottiin näitä lisää siinä yhdessä kommentissa, niin mä sitten hoksasin, että onhan näitä ja nyt joulualahan näitä on hyvä, kun on pakkasta ja pyryttää, niin pirtisä vähän käydä läpi, että mitä nämä on. Ja tässä nyt on tää mun rullaluistimen jarrun runko. Mä oon ite tämän konnistanut tähän nämä osat. Ja tämän kanssa mä oon päässyt kaikista pisimmälle, että mä silloin, kun keksin tämän, niin esittelin Salomonille tämän ja me tehtiin salasapitosopimus silloin. Mutta siinä kävi silleen hassusti, että Salomoni lopetti rullaluistimen valmistuksen just silloin, joskus 2000-luvun alussa. Se oli jo menossa Ranskaan näytille tämäkin. Mutta se sitten hyytyi siihen. Ja tämän kanssa mä oon ollut myöskin telekkarissa Leijonakita-ohjelmassa. Mutta siinä kävi kans vähän hassusti. En saanut tarpeeksi niitä rahoittajia mukaan ja se mitä sieltä näytettiin, niin se oli lähinnä negatiivista, että mulla tapahtui yksi jäätyminen siinä, niin se sitten piti kuitenkin näyttää. Ja sitä varsinaista mun ossutta ei näytetty. Mainoksessa kyllä näytettiin se, kun se oli rullaluistimessa kiinni. Ja tästähän löytyy video. Esittelyvideo löytyy mun kanavalta ja mä nyt sitten pistin julkiseksi semmosenkin videon. Vähän huonolaatuisen kylläkin, kun se on tehty 6 vuotta sitten vähän semmoisella huonolaatuisella digikameralla kuvattu tuossa meidän pihatiellä. Pisti sen julkiseksi, niin sitä voi käydä kattelemassa sieltä kanssa. Ja siinä tosiaan, siinä videossa mä esittelen, että miten tää toimii. Se kyllä toimii. Toimii aika hyvin. Mä toivoisin, että tämmönenkin liikenneturvallisuutta parantava keksintö olisi tullut niin kuin käyttöön. Ja voi se tulla vieläkin käyttöön, että kyllähän sitä jotkut vielä rullaluistelee. Siinä oli semmonen. Ja mun kanavan ensimmäinen videohan on se vesimyllyvideo. Siitähän se lähti ja sehän on nyt tosi vanha video, että onko se 13 vuotta vanha video. Ja nyt mulla sitten kerran tein tämmösen pahvimallin tämmösen yhdestä systeemistä ja se löytyi tuolta uunin päältä, hoksasin eilen, että se on siellä, niin ajattelin tästä aloittaa, kun tästä löytyi tämmönenkin. Niin. Elikkä mikäs tämä on sitten? Tää on semmonen mekanismi mallinnus, missä niinkö sylinterin eestakainen liike saadaan muutettua. Tää nyt toimii aika huonosti. Mutta saahan toi niinku tuommoinen rulla pyörimään. Jollakin lailla tässä nyt. Tässä on niinku hampaat. Hammastukset on näin päin ja näin päin. Sitten tässä rullassa on näitä pykäliä. Ja tällä on haettu semmoista ideaa, että kun on tämmösiä klapikonneita, niitä sähkökäyttöisiäkin halapoja, niitä halavimpia mitä löytyy, että miten niihin voisi edullisesti rakentaa kuljettimen,
Ja tämmöisellä mekanismilla mä ajattelin, että saataisiin tämmöinen rullapyöriin ja tästä olisi sitten välitys hihinakuljettimelle. Ja tästä voisi tehdä ja olisi kiva, jos joku tekisi tämmöisen. Ja tekisi vaikka YouTube-videon. Suomessa on paljon semmoisia näppäriä kotitarveseppiä. Autotalleissa tekevät kaikkia tosi hienoja juttuja. Niin. Siitäpä vaan tekemään. Ja voisin tuommoisen tehdä itsekin, ei siinä mitään. Ja tosiaan tässä konenurkan patenttitoimistossa, niin tämähän on silleen vähän nurinkurinen patenttitoimisto, että tässä ei tosiaan näitä suojata näitä patentteja, vaan tässä niin kuin minä, joka pidän nyt tätä patenttitoimistoa tässä, niin annankin niitä julkisuuteen sitten. Sieltä saa tulla käymään katsomassa näitä. Sitten teillä on mahdollisuus kommentoida tietenkin, että onko hyvä vai huono. Yläpeukuttaa, alapeukuttaa, tilata kanava, olla tilaamatta tai jopa peruuttaa tilaus, jos on liian huono. Näitä on näitä mahdollisuuksia. Mutta se tosiaan, että omasta mielestä ainakin olisi hienoa, että jos pystyy antaa jollekin jonkun vinkin, mikä helpottaa toisen arkia. Ne on yleensä niitä miksejä, niitäkin tulee tässä, mulla on muutamia mielessä. Ja sitten ainakin on kustannustehokasta, että ei kenenkään tarvi maksaa kalliita patenttimaksuja. Tietenkin mä ymmärrän sen, että jos on joku idea ja sen haluaa kaupallistaa, niin silloin, ja sitä pitäisi vähän kehittääkin, niin silloin se patentointi on ihan järkevää ja kannattaa mennä oikean patenttitoimistoon. Mutta mulla nyt on vaan sattumalta semmoinen historia näiden kanssa, että en ole kauhean hyvin menestynyt kuitenkaan näiden kanssa, että siitä luovuudesta on ennemminkin ollut hyötyä sitten normaalissa tekemisessä tuolla töissä, että on saanut kyllä käyttää sitä siellä. Ja keksiminenhän on ihan mukavaa ajankulua. Ja se on niinku semmoista, että keksijällä on varmaan niinku semmoinen kyky visioida, kun pistää silmät kiinni, niin pystyy suunnittelemaan joku yksinkertaisen. Esimerkiksi tämä oli liian monimutkainen niinku suunnitella mulla sillain päässä. Tästä piti tehdä pahvimalli, että toimiiko se. Mutta näitä nyt sitten olisi tarkoitus tehdä tässä ainakin muutamia aika lyhyillä väleillä, vähän niin kuin jotkut tekee joulukalentereita, mutta ei nyt kuitenkaan ihan mikään semmonen. Mutta nyt kun on pakkasta ja lunta tulee ja muuta, niin voi olla täällä vähän pirtin puolella ja katsoa sitä vähän täältä kautta. Kiitoksia katselusta ja jos tämmöisetkin videot kiinnostaa, niin muistahan tilata kanavaa.